Oikein mahtavaa päivää pitkästä aikaa. Ja tervetuloa seuraamaan taas tätä surullisen kuuluisaa Slider-projektia. Tosiaan viime videosta ja siitä ensimmäisestä videosta on aika pitkä aika jo. Ja mä oon tässä välissä nyt kerännyt hommaan tähän läjännyt uusia osia, mitä ei muistaakseni silloin vielä ollut, ainakaan kaikkia. Ja syy, miksi tää on venähtänyt tässä, niin on just nämä osat. Näitä on pitänyt haalia tässä aina silloin, kun on ollut rahaa. Ja nyt ihan aikana, sori, täällä on kauhea kaos. Se johtuu siitä, että mulla on vähän kiire. En tiedä, tästä voi tulla aika nopea video. Tosiaan palikoita on saapunut jonnin verran. Ja ehkä isompana nyt tää putki. Tätä mä oon haalinnut tässä nyt vaikka kuinka kauan itselleni ja odotellut, että koska noita tulee maksiskuuteille varastoon. Ja nythän niitä saapuu ja siinähän se on. TikTokia nyt seuranneet, niin on aina nähnyt, kun tähän on jotain uusia osia saapunut tai tälleen nyt on ylipäätänsä jotain tehtyä. En nyt tosiaan muista ihan kaikkia osia, että mitä tässä on ollut jo silloin, kun se eka video on kuvattu ja mitä on sen jälkeen tullut, mutta voidaan nyt kaikki käydä läpi, mitä tässä nyt näkyy. Aloitetaan vaikka tästä. Täällä on perävälikoppa, tommonen söpön oranssi. Se tuli tilailtua ja sitten tuli sähköt ostettua. Melkein aika lailla samaan syssyyn. En nyt muista, tuliko ihan samassa tilauksessa, mutta tosiaan MVT-DD, mitkä nyt on hirveän pölyset, kun täällä on tehty kaikkea muuta tässä ja ne on vaan seissy. Ei edes harmittanut, kun menin rikkoon tästä tän kanne tyli seuraavana päivänä. Potkasin se vahingossa paskaksi. Miksi täällä on joku prikka? Tuo nyt Sitten kytki. Eli ihan perus Stake 6 TC-kytkin. Mähän tilasin tähän vahingossa 2 kytkintä. Tän ja sitten Polinin Evo 3 vai mikä vittu onka, joku semmonen. En siis muistanut, että olin tilannut jo kytkimen, niin tilasin sitten uuden ja niitä on 2, mutta kai sille toisellekin jotain käyttöä keksitään, tai jos ei keksitä, niin pistetään myydä, mutta semmonen tosiaan. Sitten 32 PVK, tää nyt on ollut mulla jo aika kauan, että se on voinut varmaan näkyäkin jo, mutta jos ei sitä joku tiedä, niin semmonenkin on. Joo, eipä siitä sen kummosempaa. Sitten siellä on RT-nimukaula. Sen mä oon jo paketoinut nippuun. Sekin on ollut jo vaikka ties kuinka kauan mulla tässä odottelemassa. Tilasin samaan aikaan silloin kun ton kaasarinkin. Mä vähän haaveilin silloin MX:ssä nimuja, mutta niitä ei ollut varastossa, joten tyydyin tähän. Ja mennään nyt tällä niin kauan, että mä saan jostain tilattua MX:ssä nimut. Sitten täällä on takavarivaattori. Tämänkin mä oon tosiaan jo kasannut. Laitoin sen vaan tänne pakettiin takas odottelemaan, mutta se on jo nipussa ja ei muuta kuin lyödä paikalleen. Sittenhän siihen on kylkeä Stake 6 etuvari. Tämän mä tilasin jo joskus viime vuoden puolella, silloin kun mä rakensin sen 86 tekniikan. Mä tilasin tän siihen, mutta tällä on vielä metriä ajettu, koska mä en ikinä sitä tekniikkaa kerännyt ajoon ottaan, kun mä sitten myin sen eteenpäin ja aloin tätä 94 rakentelemaan, mutta tää on ollut jo useamman kuukauden kanssa, mutta ihan käyttämätön ja lähinnä ollut täällä paketissa vaan. Niin ja sitten tosiaan tuli tää Racing-mallin subi hommattua. En muista, oliko tätä siinä ekassa videossa näkyvillä vielä, mutta semmonen tuli tänne sporttisubin tilalle. Toimii siis samalla lailla kuin Roxin saatava MK2 subi. Eli jättää tuohon keskelle tilan kaasarille. Ja silleen. Eipä siihen sitten kai oikein muuta erikoisempaa oo hommattu. Niin, läpät. V-Force 3. Löytäisinköhän mä ne jostakin pikku hetki. Siinä on jotkut Stake 6 läpät. En nyt muista mitkä. Tässähän piti olla läpät, kun mä tän tilasin, mutta siitä puuttuu 2 läpät jostain syystä. Se oli vaan niinku toisella puolella. Eli siis periaatteessa 4, mutta joo, anyway. Niin siihen tuli sitten hommattu jotkut Stake 6 läpät, en nyt muista mitkä. Mutta
mennään näillä ja katsotaan toimiiko, jos ei toimi, niin sitten ihmetellään lisää. Niin ja tosiaan tommonen hemmetin seksikäs etujarrusatula. Sekin tuli tilattua siinä samalla. Ja syy, että miksi ton värinen, niin se selviää joskus myöhemmin. Taakke pitäisi hommaa vielä saman värinen satula. Mullahan on takana tää RPG nelimäntäinen, silloin kun tilasin sen takajarrusetin. Tääkin on näköjään ihan pölyinen, mutta olkoon. Sinnehän piti alun perin tulla siniset jarrusatulat, mutta tässä vähän suunnitelmat muuttu, joten ne vaihtuu tommotteisiin. No ei se nyt näy tästä, mutta pinkkeihin liiloihin, mitkä nyt onkaan. Mitähän järkevää muuta mä selitsin. Niin, no toi syyläri. Sen paikka tuli hahmoteltua tuohon. Kun mä sitä silloin mietin, että pistänkö tänne maskin takke sen. Oliko se nyt riejun MRTn syyläri vai mikä olikaan, mutta mä sitten leikkasin tonne reijän ja tää olisi tarkoitus upottaa tähän vielä vähän syvemmälle, jos mahdollista. Mutta katsotaan miten se siihen istuu. Se nyt on vaan tossa silleen hahmottelun osalta asennettu tähän. En tiedä onko pysyvä ratkaisu. Vähän jos sitä saisi sisäänpäin vielä täältä yläpäästä, niin olisin tosi tyytyväinen, mutta saa nyt nähdä. Mut siinä on niinku visio, mihin sen pitäisi tulla. Toiselta puolelta pohjakatteesta vaan läpitte letkut karkeasti tai jostakin. Miten nyt keksinkä? Sen paikka ratkesi siihen. Luultavasti hommaa siihen vielä kokonaan. Helvetti, melkein kaaduin. Mutta siis niin, hommaa siihen luultavasti jossain kohtaa kokonaan uuden syyläri. Vaikka ei tämänkään nyt rikki pitäisi olla mistään. Mutta saisi siihen siistimmän ja muutenkin varmasti ainakin toimiva. Sittenhän mulla on ollut täällä tämmönen vanneprojekti käynnissä. Rupesin kiillottaa Roxin vanteita, mitkä piti tulla tähän slidukkaan, mutta näillä näkymin ne ei nyt tule, vaan ne menee yhteen toiseen mopoon. Eli siis Roxiin. Mulla on tuolla semmonenkin projekti. Tai ainakin pitäisi olla. On nyt vähän kahden vaiheella, että myynkö sen vai kasaanko sen itse, mutta saa nyt nähdä. Saisin nyt tän tästä eka joskus kuntoon. Mut joo, niin tosiaan on näitä vanteita täällä nyt tovi hinkannut. Varmaan yhteensä pari kuukautta. Tässä aina silloin, kun on jaksanut ja ollut aikaa ja kiinnostusta. Et se nyt on vienyt jonkin verran tässä välissä aikaa, mutta eihän mulla tässä juuri oikein muuta ollutkaan kuin aikaa. Niin siis saa nähdä, onko se kone tämän viikonlopun nimissä postissa. Ei se nyt niin päivälleen ole, mutta sovittu kumminkin, niin pitäisihän sen olla. Sitten jos se kone nyt tuossa ensi viikon aikana tulisi, niin kuin sen pitäisi tulla, niin sitten pääsee kuvailemaan siitä koneen kasauksesta video. Ja sittenhän sitä pääsee niinku testaamaan. Mä aloin nyt varmaan seuraavaksi tätä tässä kasailee. Sen mitä pystyn. Laitan tuohon maskia ja kaasukapulan käyn ryöväämässä Roxista ja vetelen vaijerit ja jarruletkut sun muut kiinni. Ainakin tälleen alkuun. Ja kirjoittaa muu UG paskaa, UG paskaa, passo pumppaa UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa, kirjoittaa muu UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa, maa alla en halua päästä eläkkeelle asti niinku kaikki muut, halu kuolla mikki kädes lavalle ku Fatman Scoop, hautajaiset täynnä frendei, ei mitään sukulaisia, paskat kirkos, en halua sinne, se on liian laime, jos sä haluut bomma arkkuun, saat luvakannenkin voi jättää auki, jos joku haluu vielä yhteiskuva. Jos mut laitetaan tuhkaks, niin väsätkää ne dänkkiin. Ja vielä kerran voitte smokaa mun kanssa, ei oo pakko olla puku päällä. Meikä juhlis, mut yks toive ois, voisko kaikki olla koko mustis? Tarvii mukaan Walkmanin paljon pattereit, vitusti irtaat ja totta kai myös ohuit papereit. Joku litra bensaa mun chippo, pari kassullista biitteisit, pari tussia ja vihko johon kirjoitan mun UG paskaa. On tullut sinne päin, kuolleet frendit voitte lähteä tule vastaan. UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa. Kirjoittaa mun UG paskaa, UG paskaa, UG paskaa.